Huomentaa! Sori, mä näytän ihan hirveältä, kun mä oon vasta herännyt. Mutta tänään on siis lauantai ja mä kuvaan maideita. Ja tänään alkaa kesälomaa! Eli joo, mä nyt on siis valmistautunut jo. Ja mulla on siis hiukset tälle auki ja täällä jotain juttuja. Sit mulla on tällainen musta mekko, jossa on tällaista pitsikuvioa ja näin. Eli tänään siis on vaan kukitukset ja todistusten jako, että niinku ei sen kummempaa. Joo, mulla on tämmönen kesäkalenteri ja nytten avataan viimeinen luukku. Okei, tollanen. Ja sitten tästä päivästä pitäisi tulla, ei kun näpä, kaunis. Okei, katsotaan tuleeko tästä päivästä kaunis. Kyllä tuolla ainakin näyttäisi olevan ihan kaunis ilma. Oikeesti tsekatkaa kuin söpö tää kassi on. Mutta nyt me siis aletaan lähteä, joten let's go! Kaverilta tällaisen ihanan kiven. Ja nyt on kesälomaa! Me lähdetään kohta mökille, joten nyt mä vaihan vaatteet, koska... No, ei mitään järkeä lähteä näis mökille. No niin, eli siis nyt mä vaihan vaatteet. Mulla vaan tällaiset rennot vaatteet ja nyt me lähdetään mökille. Yes. Ei mitä Juhana? Hyttä eikä mennä roskaa. No niin, eli nyt me tultiin tänne mökille. Me varmaan rupesi vaikka. Me käytiin äsken haravoimassa toi lehtiä tuolta pihalta ja sen jälkeen meillä oli kahvit. Mä sain mun mummilta tuliaisiksi tuolta Kai Unkarista, niin tällaisia suklaajuttuja. Mä en edes osaa avata tätä. Ei kun mun pitää varmaan vetää. Au, oho! Eli tässä on siis neljää eri makua ja aloitetaan nyt vaikka tästä sinisestä, eli tää on Fine Milk Chocolate, ja sanotaan. Hyvä! Joo, sika hyvä. Sitten tää, jonka maku on Cornflakes. Ui! Tää on semmosia kovia juttuja äsken. Hyi, oikeesti tossa oli äsken hämähäkki ja mä sain tän hirveesti. Mut toikin oli tosi hyvää. Sitten on tällainen ja tän nimi on Copet. Hasselnuts. Mitä ihmettä? Ja hyvä. Ja tää vika on marsipaani. Ja mä tykkään marsipaanista, joten... Nami. Joten. Ihanaa! Eli nyt me lähdetään täältä mökiltä kotiin. Siis ollaan tultu jo kotiin ja en mä oo tehnyt oikein mitään ihmeellistä. Okei, eli tää maide oli siis tässä ja me nähdään ensi videossa. Moikka!